käydä tuota nopeasti läpi tämä minun vene, minkä minä rakensin tähän syksylle. Eli tämähän on ihan normaali soutuvene. Liikkuu sähkömoottorilla. Sitten on tuo litiumiakku tuossa älykotelossa kiinni. Tuo on erittäin hyvä keksintö. Mä laitoin sinne vielä tuota eristeet sisään. Kestää akku sitten kylmillä ilmalla vähän paremmin. Sitten on korotettu, pehmustettu penkki. Muuttolaatikko, mikä päällä nuo omat kamat ja eväskassi. Avaat makaa tuossa kassin päällä nätisti. Sitten on minun elektroniikkasetuppi. Karmenin Strikeri, pilkkikaiku. Siinä tuli mukana silloin tuo veneanturi. Laittoi sen tuohon oma rakentamaan anturitelineeseen kiinni. Puhelin toimii mulla tuota karttaplotterina. Siinä on karttaselain. Minä käytän sitä. Haavia, nelaa. Hieno vapaateline. Tehty tuosta harjasta. Pysyy vavaat nätisti tuossa. Ne ei heilu eikä hankkaa sitten. Tuota vasten pysyy vähän paremmin paikalla. Tuolla pateetilla. Se on vaan tuossa hankkaamissa kiinni. Sen saa nostettua ja laitettua kiinni pois tarvittaessa. Sitten on tämä tärkeä. Eli painolaatikko. Soutuvene tarvitsee aina kärkeen painoa. Muuten se ei homma onnistu ollenkaan. Siinä on varmaan jotain 30 kiloa. Juuttisäkissä soraamulla siellä. Pysyy sitten kärkipainoisena. Tai pysyy siis tasapainossa paremmin. Semmonen hieno vene mulla käytössä. Tämä on ihan peräkärri päälle rakennettu tämä ranturi. Käytännössä ranturi. Siinä on tuo keulateline ja sitten on nuo telarullat. Niitä on 3 kappaletta tuolla alla. Periaatteessa tämä on turha tämä viimeinen. Tämä on pakko pitää auki, mutta se ei venettä saa sinne eikä pois. Mutta jos haluaa, niin kuljetusta varten, niin kirjin tuohon. Se on kyllä aika hyvin pysynyt. Ei ole ollut ongelmia kahdella. Se ei ole siitä heilunut mihinkään. No, nämä menee täältä vähän yli. Se stoppaa tuohon reunaan. Se ei heilu eteenpäin eikä taaksepäin. Sama juttu tuolla kädessä, niin se menee tuon reuna yli. Tuolla on nuo kotelot. Kestää sitten, että mä ei täällä heilu tuota sivuuttaissuunnassa. Siinä on nuo meikäläisen hyrrävavaat. Hyrrävavaat ja hyrräkelaat tälle kauelle, mitä on hankkinut. Tämä on mulla ollut eniten käytössä. Major Crafty First Casti. Tämä ei ole ollut kuin ihan muutamalla reissulla käytössä. Tämä on vähän jäykempi. Major Crafty Daisy. 7 jalkainen. Mä oon isompaa osmerusta heittänyt. Tarvittaessa pystyy se 30 gramman paino laittamaan tuohon. Eli joku 70 grammaa pystyy tällä vavalla hyvin heittelemään. Ja sitten on tämä uusi tuttavuus. Tämä on tämä Atecin Graze. Tämä oli mulla viime reissulla heti käytössä. Pisti siihen tuon Stingeri 30 grammaa paino. Vähän enemmän pistin tähän kuin tuohon First Castiin kiinni. Hyvin toimi. Katsotaan se video vaikka tähän loppuun. Noin. Siinä on hieno uusi vapaateli soutuvene. Toimii kuin junan vessa. Vähän on noloa, mutta käytännöllinen. Harjan laitto on tuo hankkaimen kiinni. Vavaat pysyy nätisti kädestä kiinni tuossa. Joo, se on taas kalastuspäivä. Tänään on hauki openi. Minä lähdin pyytämään kuhaa. Loppuun asti yritin kyllä itsekin saada porukkaa kasaan. Hauki openi, mutta nyt ei onnistunut. Ensi vuonna sitten uudelleen. Katsotaanpa miten tällä reissulla menee. Graze type, uusi vapaa. Pikkusen vahvempi kuin tuo First Cast. Nyt lähti neitsyys tältä. Kuhaa muodossa, hyvä kuha, hieno kuha. Tuommoinen. 48, 49. Ota tällä reissulla näitä kalat matkaan, mitä tulee. Tämä homma vaikeutuu.
loppukautta nähdään. Impu alle 50. 49,5. Laitapa fisumatkaa. Tuommoinen karikko. Tuossa on hirveän syvää vettä. 14 metriä. Tuossa on pieni karikko. Se nousee tuohon. Siitä se. Tulla kopsahti sitten. Näpä ihan toisen kerran. Tuon. Mulla oli täällä tuo. Hakatsuini jossain. Missä se on? Hakatsuini. Siellä. Papiksikin kutsutaan. Minä jatkan tästä vielä. Eteenpäin. Tosiaan Gräzee. Aatekki. Tämä oli mulle täysin uusi tuttavuus. Oli niin kovasti kehuttu tuolla Saksan poikien foorumeilla, että minäpä ajattelin, että testataan. Siinä sanottiin, että se on luokkaansa nähevää. Ylivoimakas. Tämä on mediumi vapaa, mutta tämä on jossain siinä medium hardi ja mediumin välissä. Todellinen luokitus. Sen takia minä tämän hankinkin. Pikkusen jäykempi kuin tuo nykyinen. Mä ajan tuo uudelleen. Katsotaan, tulisiko siitä toinenkin. Sieltä. Tämäkin on kuhaa. Siinä oli kyllä hyvämmäli tuota täkyä tuossa. Siitähän se rapsahti. Josta kuusta. Reilu 6 metriä. Tämäkin on ihan hyvän koko. On. On. Onko taas tommonen 60? Taitapa olla. Ei ihan. Hyvin lähellä. Hyön on koko. On tuo. On. Siinä. Tuo on tuo helmiäinen mulla. Ei kun itse ei oo, tuo on joku kokeiluväri. Niin on. Hieno kuha. Tuommoinen aika lähelle 60. Voinhan minä sen nopeasti tässä mitään käteellä. Onhan tuo. 61, 62, 63. 63 senttiä. Hieno kuha. Viimeisiä kuhareisoja tälle kaudelle. Vitsi, karkas. Luiskahti. No, se on varmaan ahve. Olisiko ahve? Totta. Ei ku kuha. Kuha. Mitä kuha? Miten se näin haalee? Haalee kaveri. Se ottaa vielä. Jos otan, niin ei tuu rikosta. Rikos ei kannata. 43, se on hyvä. Ruokakalan mitta, otetaan. Ei tätä heitetä hukkaan. Lauta, siinä oli iso. Siinä meni mulla metri auki. Voi pirulain. Järkyttävä täräys. Gräzee taipuu. Tuossa on kuha. Kuhilas. Ja hyvä. Täysin mitta tulee tästä. On. Se tuli tuosta 7:sta tämä. On kyllä varsin mukava vapaa tämäkin tuota. Peritsutella. Siinä on pikkusen vahvempi kuin tuo edeltäjä. Tuota stingeriä. Samaa viritelmää mitä on nyt käyttänyt. Käytännössä koko syksy. Tämmönen hyvä. Impu alle 50. Oli tosi hyvä kuha kiinni. Voi hyvänen aika. Siinä on taas semmonen 60. Ei pysynyt. Luiskahti. No, jatketta. Toinen putke. Pitäisikö tuo... Laukesiko koukku? Ei. Hyvin on. Hyvin on kiinni. No, näitä sattuu. Tämä on varmaan haukki. Olikohan se? Miten se irtos tuokin? No, se irtos. Se irtos. Nyt irtoille. Sieltä. Ihan hyvä kuha. Taas. Taas hyvä kuha. Ootko hauki? Ei kuha. On kyllä hyvä tässä. Tuonne. 50.
sieltähän se kopsahti kuhilas. Lähdin tuota paluumatkalle. Ajattelin, että minä ajan tämän järven toisen reunan läpi. Mutta ei se vaan toi. Välillä toinen reuna toimii, välillä toinen. Mä oon ollut aivan kopsuvapaa vyöhykettä. Koko matka. Toista. Jossahan se tätä tulla. Tää oli ihan hutivalinta. Mä ajelen takaisin tuota tuolle toiselle puolelle. Mä ajan tuon syvänteen samalta puolelta kuin tullessaan. Tää oli tosi ihan kopsuvapaa vyöhykki. Se kopsahti tältä reunalta. Kuha. Hyvä mittakuha. Kannatti vaihtaa takaisin tälle alueelle. Hakatsuin. Homma jatkuu. Paljon jäljellä tuota matkaa, mutta nää pomputtelen ihan loppuun asti. Joo, tämä oli tämmönen seikkailu. Minä poistun tältä järveltä. Menomatka oli hyvä, paluumatka oli huono. Käytännössä kaikki oli siellä, mihin tuuli puhalti. Tämä on se suojaisempi pääty tämän. Täälläpä ei ollut oikeastaan mitään. Siinäpä ne reissukalatyt on. Minä otan nuo tuota pohjalta poikki ja lähden kotiin kohti. Palataan asiaa sitten jostain muualta. Se on moro.